tervetuloa tutustumaan Hyvinkään sairaalan kokemusasiantuntijatoimintaan. Meidän kokemus sinun parhaaksesi. Me Hyvinkään sairaalassa toimivat kokemusasiantuntijat olemme käyneet HUSin kokemusasiantuntijavalmennuksen. Meillä kaikilla on omakohtaista kokemusta elämisestä sairauden kanssa ja olemme joko nykyisiä tai entisiä Hyvinkään sairaalan potilaita tai heidän omaisia tai läheisiään. Valmennuksessa yhdessä ammattilaisten kanssa opimme, mitä kokemusasiantuntijuus on ja miten potilaiden ja ammattilaisten välistä yhteistyötä rakennetaan. Valmennuksen jälkeen aloitamme työskentelyn allekirjoittamalla kokemusasiantuntijatoiminnan sopimuksen ja sitoudumme salassapitoon tehtävissämme. Kokemusasiantuntijoina voimme toimia jäseninä erilaisissa projekti-, työ- ja ohjausryhmissä. Kokemusasiantuntijoiden tehtäviin voivat myös kuulua erilaiset koulutus- ja luennointitehtävät sekä toimiminen ryhmän ohjauksessa ammattilaisen työparina. Voimme myös olla mukana uuden toiminnan tai tilojen suunnittelussa sekä palveluiden arvioinnissa ja tutkimuksessa. Kokemukselle on käyttöä.